Käydä. Mikäs tähän on tullut, saatana, oksennus? Se on taas sitä heinää syönyt tuolla. Rontti on taas sitä heinää syönyt, täytyy se kohta siivota pois. Käydään katsoa, miten tää akkutilanne täällä tänään näyttää. Onko akut? Missä kunnossa? Minkä takia siellä lukee luot 24%? Ei kun batterysarke. Luot 24%, siis 24% käytetään niinkö tästä tästä UPSin kapasiteetista, 40%. Joo, 200 wattia, siellä ei ole kuin yksi tietokone päällä. Patvol 28 volttia, sehän on just batterysarke 100%. Eli siellä on akut täys. Hyvä juttu. Hyvä juttu. Nyt jatkuu. Mä haluan tästä nyt lähteä, saatana. Nää lähtee kaikki. Mä en enää näitä. Näitä en käytä. Nää on mun mielestä vittu hyvinkin epämääräisiä. Nää lähtee kaikki nyt helvettiin. Mun mielestä tää on vielä hyvin epämääräisiä jatkojuttuja. Mikä tämä? Tää ei lähde kyllä mihinkään. Tämä jätetään vielä talteen. Tää on ihan jees. Nämä. Kaikki tästä pois. Kaikki lähtee. Ja sitten toi monitori tuolta lähtee. Heti kun mä... Noi kans jätetään talteen. Näitä ei heitetä menee. Mut nyt me kerätään kaikki tähän. Pikkuhiljaa pois lippu. Nää lähtee kyllä. Noin paska. Liittimet, niitä on nyt tossa kateltu jonkun aikaa. Sitten tyynykin on siitä tiputettu sinne. Näs tänne. Tänne näin. Mun pitäisi oikeesti täällä katsoa, että mitä mä heitän menemään. Mun pitäis katsoa toikin monitori kuntoon. Katsoa, että saaks siihen kuvaa. Näin. Tää on tällaista pientä uudistusta pitää nyt tehdä tännekin. Pientä uudistusta. Mikä vittu tää? Kupariputki, mikä on lyöty poikki. Sinne. Mun pitäis lähteä pesee pyykit. Sitten mä laitan tällaisen puhelimen tähän. Mun pitää tehdä vielä kytkentä, että mä saan... Tänne pitää vetää digitaalinen linja tänne ylös. Tossa on nyt jatkojohtoja. Mikäköhän näitä rupeis muuten heittelee? Noit kuitenkin tarvitaan. Me pitäis yhteen paikkaan kehitellä. Kohtalaisen hiljainen toi PC. Toi on vielä ihan hyvä PC, en mä vielä heitä menemään. Mutta aika monta muuta juttua täällä on sellaista, mitkä saa kyllä oikeasti lupasen lähteä muihin maisemiin. Minkähän päältä mä nyt asti? Mitä täällä? Kasetteja. Ja tallessa. Eläs nyt kaatua. Laitetaas toi toho. Täällä on joku sarpin. Video nau. Pysyisikö se siinä, ettei toi... Kun juna kulkee, niin
Sillä on vähän sellaisia Vittu, mä haluaisin ton. Vittu, eikö mä saa tätä tänne? Tonne väliin sen. Miks et sä voi nyt mennä sinne, perkele? Mennä nyt! Ai. Mä oon nyt sellasia. Se saa luvan olla siellä. Onks meillä? Mihin tän nyt laittas? Mun tarvis löytää tota jostain nyt näitä tota. Otetaas toi. Vittu, tämäkin on pitänyt niinkö. Vaan se. Mitä nyt laittaa? Toi on toi palviasento. Tollanen. Tohon pitäis kans kehittää joku. Viritys. Tässä on vielä tänne ylöskin, saatana. Milläs mä saisin tän nyt tänne? En millään. Sieltä rupes kyllä heti tulee kylmää ilmaa. Tossahan on tollanen kunnollinen jatkojuttu. Toi lähtee käyttöön. Mene töihin! Mulle sanotaan aina, että mene töihin! Töihin mene! Viritellään se jonnekin muualle. Mistä mä löydän sellaisen näytön? Tässä on jotain saatana. Mene töihin! Mä tarvitsin sellaisen näytön. Tuossa on ilmeisesti printerikaapeli. Täällä on kyllä nyt tilanne se, että tuossa on kans tämmönen Litlin paskajohto. On mun mielestä vielä vittu, täällä on hiiren paskaa. Täällähän ne möyri. Täällähän ne perkeleet möyri. Mikäs laitat täältä löytyy? JVC. All you need, saatana. Ahaa, täältä löytyy nipullinen laitteita. Ja sit löytyy SCART-johto. Näyttää. Johkun väliin saada. Pitäis se imuri löytää nyt jostain. Sellainen imuri, missä olisi niinku sitä imutehoa. Reilua imutehoa. Tahtoisin tänne tota sellaisen puuhastelukulman. Puuhastelukulma. Otetaas tosta. Tässä on tällainen vahvistinkin. Näitähän pitää oikeasti katsoa, että saisko näistä mitään. Mikäs tämä on? Tässä on vahvistin, mistä puuttuu nappulat. Jos mä saada jonnekin tästä. Tehdäänkö tähän tällainen puuhakulma? Täältäkin löytyy jotain kivaa. Tässä on se mikrofoni, minkä mä meinaan kyllä
Tää pitää mersuun virittää. Jonkun näköistä valoa tänne kyllä tarvitaan. Täällä mä en oo käynyt moniin kuukausiin. Tässä on F-Liitin perkele Tellu Seiskalle. Aika jämerä. Miks tää heiluu? Mitä täällä naksuu? Mikä siellä naksahti? Mikä sen pitäis kunnos olla? Ja onkin kunnos. Katsotaas mitä täällä oikeesti löytyy. Mitähän nää nyt sit on? Täällä on joku ihmeellinen. Siis teltan nää. Minkä teltan nää on? Mulla on autossa yksi putki, teltta, kahden hengen teltta. Kukas haluaisi lähteä munkaan telttaille? Kuka lähtee mun kanssa telttailemaan? Mitähän tässä lukee? Tässä lukee Nokia. Onks tää nyt sit jonkun laturi? Onks tää jonkun vanhan puhelimen laturi? Siin lukee Nokia ja... Voisko tää vittu olla 6150? Tai sit siihen, mikä se oli se iso halkko. Telering. Tällä kuulkaa soiteltiin ilmaisia puheluita joskus. Kun puhelinkioskeissa oli sellainen systeemi, että ei pystynyt valitsemaan numeroita, mutta kun äänitaajuus meni läpi, niin tollapa pysty, saatana. Ja sit kun oli tällaisia puhelimia, missä oli... Siinä on... Onks täälläkin käynyt hiiret? Tää näyttää siltä, että ei kai... Onks tää... Miten voi ottaa laatikossa hiiren paskaa? Mistä ne tänne on tullut? On täällä muuten... Hiiren paskaa. Näyttää siltä, että olisi... On kaikki imuroitava. Kunhan saa sen imurin jossain kohtaa kuntoon. Hetkinen, mikäs virtakytkin tää on? Tässä on näitä tällaisia hoskinlaattoripalikoita. Enpä heitä vielä menemään, saatana tarvita. Siinä on muuten PNC-liiti muuten ihan vitun paksulle kaapelille. Tällainen. Tää ei muuten kulje kunnolla. Mikä sen estää sen kulkemisen? Siellä hiiren paskaa. Tää on jännä juttu. Miten tänne laatikkoa voi hiiret päästä? Häh? Mihin se perustuu? Siinä on muuten kaikulaite. Pitäisikö ottaa tollanen kaikulaite lähetyksiin käyttöön? En tiedä. Mä tarttisin tota... Tähänkin voisi laittaa tietokoneen. Tässä voisi istua silleen niin kuin rauhallisin mieliin ja tehdä ja ihmetellä. Näin. Joo. Antaa sen tuolin olla siinä ja katsotaan milloin me saataisiin tää kulma täältä. Parempaa kuosia. Toi nostetaan kyllä tosta talteen tonne. Ja toi otetaan jonnekin. Mikähän tänne ottaisi? Tää pitää ottaa talteen johonkin. Olkoon sitten hetki. Ai tossakin on yksi puhelin. Vittu noit on. Mun pitäis mennä. Tossa on yksi. Tossa on muuten näytönjohto. No, mä tarvin vaan tonne, saatana. Taas sen sovitin palikan. Mulle ei sitä oo. Ja sen takia mä en mielelläni nyt tota laittais. Nyt lähti vaaka päälle. Mä en tota laittais. Mun pitäis löytää tavallisia täällä. Kengät piilossa. Tavallisia, saatana, niitä monitorijuttuja. Mikä tuolla maassa on? Mä uskalla koskea siihen vittu, jos se on jotain kauheita skeidaa. Pitäis lähteä varmaan kämppään. Mun pitäis nimittäin... Mihin mulla on hävinnyt
avaimet. No mä menen käymään kämpässä kohta, kuulkaa.